Hei, ei kannata katsoa seuraavaa feikkidokumenttia. Tässä mokumentissa esitellään joitain muslimihahmoja. Se ei tarkoita, että olemme rasisteja, olemme vain täysiä idiootteja, ja jokaiseen isompaan ihmisryhmään mahtuu varmasti monen monta ihmehiihtäjää. Jos sen sijaan olet terroristi, on ihan sama oletko muslimi, kristitty, ateisti tai minkä tahansa ryhmän edustaja, ansaitset kaiken paskan niskaasi mitä saat. Jos olet edelleen epävarma, kannattaako juuri sinun katsoa tätä roskaa vai ei, älä katso. Ibrahim! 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 Allah, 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 Allah will pray for you! Mustafa, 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 Ibrahim. Mustafa, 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 Ibrahim. Mustafa, Ibrahim. Mustafa, Ibrahim. Allah, Allah, Allah will pray for you. Mustafa, Ibrahim. Alhamra Krishwanin. Allah, Allah, Allah will pray for you. Mustafa. Hey, Mustafa. Allahum Aga. Älä hy! Sä haista sukka! Ei sukka! Sä rakasta sukka! Ei sukka! Älä hy! Äkva! Milleri! Avapa! Kebabu Akbar! Pieroterrorijärjestö HISIS on tullut viime vuosina maailman tietoisuuteen ja nenien limakalvoille julman kunnianhimoisilla kidutusvideoillaan. Kysyimme pääministeriltä asiasta. Herra pääministeri. Niin? Onko HISIS olemassa? Todisteitakin on jo olemassa. Ei missään tapauksessa. Kyllä meillä on luotettavimmat lähteet, että meillä on Putinin sääsatelliittiasema mukana tässä ja Supon poliisit ja asian tutkittu ainakin 3 vuotta ja sehän pikkupoikien jotain aavikkovideot, ihan pilailukamaa, että mitään syytä huoleen ei ole. Eikä Suomessa ainakaan olisi, erityisestikään nyt kun niin kun vaikka maailmalla jotain tapahtuisikin, niin Suomessa ei silti, ei ole mitään huolena, että ei keltä kaikkiaan mitään. Selkeä vastaus silmiselmästi, mutta todisteiden mukaan jotain tuolla kaapissa kyllä varmasti on. Voinko mennä vähän katsomaan? Minulla ei ole mitään sattua. Jumalauta, se kaappiin ei nyt mennä. Se kaapissa ei ole yhtään mitään. Mä sanoin, että ei ole mitään salattavaa, niin voitte poistua vaan täällä. Ei ole kerta kaikkiaan mitään. Ja vaikka olisikin, niin kansallisen turvan nimissä ja ei täällä mitään kyllä ole. Ja tämä lehdistökonferenssi on nyt ohi. Pääministerin tyly vastaus ei saanut meitä vakuuttuneiksi, joten päätimme lähteä järjestön kotiseudulle Paskastaniin selvittämään HISISin taustoja. Seuraava kuvamateriaali on sensuroimatonta ja saattaa järkyttää herkkäaistisimpia. Ensin latasimme tuoreimman kartan Google Mapsista ja suuntasimme sitten määränpäähämme. Paskastani. Tuli kuumien roskisröyhen luvattu maa. Aika raskas lento on ollut, onneksi kohta ollaan perillä. Joo. Melkoinen matka. Tuli Samperi kiiretti näitä lentoliput, hyvät kerittiin koneeseen. Sanos. Hei, zoomas tuo terminaali kylkeen. Mitä siinä lukee? Bagdad? Mitä hittoa? Bagdad? Se on Irakissa, ei Paskastanissa. Joo, mä tiedän. Ne liput oli tosi edulliset ja eikö se ole ihan lähellä kuitenkin? Kiveen heittä vaan. Lähellä. Bagdad. No voi nyt perk... Mustafa Ibrahim! Mustafa Ibrahim! Hei! Allahi! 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 Ibrahim, yeah! Ibrahim, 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 Allahi, hei! Paskastan on kookas, noin 57 miljoonan ihmisen valtio Vetelä-Aasiassa. Sen majesteetillinen kruununhelmi, pääkaupunki Persepolis, on moderni ja ympäri vuorokauden varpusparvimaisesti roiskahteleva suurkaupunki,
mutta maaseudulla lukutaidottomuus ja sfinkterin afasia, eli peräsulki- ja lihasrappeuma ovat yleisiä. Aa, nuhkaisepa tuota raitista aavikkoilmaa. Täällä paimentolaisten ainoa elinkeino on kerätä joka ikinen kullanarvoinen pisara kamelivedestä, pullottaa ne ja myydä lageroluena länsimaisille kuluttajille. Kenties juuri tämän virtsatiehen tulehdusta potevan dromedaarin rakon hienostunut bukee on tuttu sinullekin. Haistattelimme kamelin omistajaa. Ähläm säkelläm hilleri paskastan. Ähläm alaa, imalam pingala aa, salami alaa, ii, kalamasa mi, ahmi pinga. Ah, tula, mi, sa, sa, ne, ma, bi, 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 ba, la, la, ni, ahlamulala. Epäonneksemme olimme törmänneet Paskastanin ainoaan sudettisavolaiseen. Kuunneltuamme puolisen tuntia arabiaa Ylä-Savon murteella, kysyimme saman kysymyksen toiselta paikalliselta. Tutustumme paikalliseen opettajaan, Osama bin Löhnään. Paskastan. Ahlam Hillary Amapa. De ahlam de sahlun de Paskastan ahlam rulla kebab ahlam de ala de futur la ahlam ala Persepoli. La ahlam ahlam de Hillary Amapa. Ahlam aleikum, de ahlama ahlam, de ahlam da and ahlam da Hillary sambay sambay. Ah, akala kiitos, thank you. Eskedetönem. Katsellessani kuvausryhmän leikkisää kisailua dyynin laelle pakoon pidätyskyvyttömiä virtahepoja, ymmärsin meidän vasta raapaisen pintaa. Halusin nähdä tarkemmin, peittelin ja valheiden taakse. Halusin työntää nenäni yhä syvemmälle takaseutujen perimmäisiin kolkkiin. Tiesin, ettei tie sinne olisi helppoa. Olisi noustava vaikea pääsyisille vuorille, otettava iso riski ja mentävä haisisin ydinalueelle. Mitkä vaarat siellä meitä odottivat, ei meillä ollut hajuakaan. Tai siis, olihan meillä. Helikopteri on ainut vaihtoehto täällä päästä syrjäisille huipuille. Perillä kysyimme neuvoa eräältä anusholistilta. Hän ohjasi meidät tänne. Haastattelimme HISIS-järjestön ex-jäsentä Ahmed Mamuhia. Äsken zönöm rulla kebab ähdä falafel. Mutta entä pieruterrorin ja hajupommien unohdetut uhrit? Emme saa unohtaa heidän kärsimyksiään ja kohtaloaan. Hey, Mr. Terrorist, I need food. I'm hungry. I need food. Alam! I need food. Lämmäläsää. I'm hungry. I'm hungry. No. Juusto raksu, ja. Ei, kakakipare. No. Saimme tilaisuuden haistatella äskeisen videon uhria. Tässä tapaamme tänään HISIS-terroristien kiduttamaa suomalaista miestä, joka onnistui kuitenkin pääsemään pakoon tuota kamalaa terroristiryhmää. Voisitteko kertoa tarinanne? No, tulehan tämä nyt varmasti täysin anonyymistä, ettei mua voi mitenkään tunnistaa tästä. Voitte aina luottaa ihan täysin mediaan ja juuri meihin. No niin, hyvä. No, tällainenhän tämä mun tarina on. Mä olin ulkomailla lomamatkalla ja paikalliset pieruterroristit nappasivat mut ja käytti tyynyjä, pierutyynyjä siis aseena. Ja sitten oli sitä kidutusta ja siellä ne kuvas kaiken videolle ja laittoivat YouTubeen, perhanat. Ne pätkät, siellähän ne on vieläkin näkyvissä. Ja
Kyllä siitä on paljon henkistä järkytystä aiheutunut, että eihän niitä muistoja, eihän niitä... Nehän pysyy aina mielessä ja vieläkin on öisin nenäverenvuotoja. Kiitos tästä koskettavasta tarinasta. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Kyllä. No niin. Kukas te olittekaan? Mä muistakaan. Niin sitä palkkiota, niin Jussi Hämäläinen, Teuvo Kato 6. Et perhana, miksi toi valo? Poikki, se kuvaa vielä! Jumala, onko vaarana, että media trivialisoi, viihteellistää uhrien kärsimykset? Katsoja voi päättää itse. Tässä näyte viime lauantain ohjelmasta nimeltä Sadomaso-napakybä. Jahas! Joo, no. Miten mieltä neiti X oli tuosta herra B:stä? No kakka kikkari oli tosi kiva aloitus ja sinihumejuusto oli pikantti lisä siihen, mutta sitten se juustonaksupussin avaaminen, se oli kyllä aika yököttävää mun mielestä, että en oikein tykännyt. Mutta kokonaisuutena niin kyllä herra B oli mun suosikkini niin kyllä näistä. Että. Voisitteko kuvitella kokeilemaan tällaista kidutusta myös myöhemminkin? No herra B:n kanssa ajattelin lähteä tuonne Ounasjoelle. Siellä on tulossa tangomusiikkimarkkinat ja sitähän ei kuuntele sikakaan, että siinä olisi kyllä kidutusta koko viikolle. Mm. Millaisen uhan maailmanrauhalle asettavat terroristien kehittämät kemialliset aseet? Älä! Seuraavassa haastattelussa toimittaja viittaa Shitilän ja Dumpin väliseen sopimukseen, jossa USA saa testata uutta vetyhajupommia, a.k.a. Punapersposki 471, pihtiputaan Essolla kahta lounasseteliä vastaan. Herra pääministeri! Niin, mitä? Herra pääministeri, mitä olette tehneet, jotta olette turvanneet oman selustanne? No, persusta on kyllä hyvin kuurattu ja joka joulu pestään se ja kyllä sillä mennään tää vuosi, että ei näitä kesken ruveta vaihtamaan. En kuunnellut yhtään, mutta ei sitä seuraavan kysymyksen kuitenkin järjestyksessä. Eli herra pääministeri, huhutaan, lehtimme saatimme tietojen mukaan, että USA olisi testamassa uutta hajupommia. Suomessa. Kuinka paljon teillä on maksettu tästä näin? No rahaa sieltä nyt on ihan totta kai omassa hoidossani. Ja mitä tähän uuteen teknologiaan tulee, niin pienintäkään riskiä ei ole olemassa. Että eihän me päättävinä johtajina täällä tietenkään tehtäisi mitään, mikä millään tavalla vaarantaisi Suomea tai...